niin että sä niinku syljet siihen niin mikrofoniin. Haluatko mennä käymään? Ei. Onko tää PTR vai PNT, kumpi tämä nyt oli? Näitä silloin armeijassa opeteltiin tunnistelemahan. Näitä oli... Eikö tää miehistökuljetusvaunu? Joo. Oh. En tiedä. Muistan silloin, mitä mainitsin aikaisemmin, että on tuossa vähän matkan päässä, niin päässä on käynyt, niin siis on käynyt Parolassa itse armeijan, niin oli... Niin sä oot käynyt siis Parolassa? Joo, joo. Ah, okei. Okay. Siinä on tuttuja vehkeitä, joo. Mutta silleen alokaskaudella, kun mä vaihdoin alokaskauden jälkeen komppania, niin en sen jälkeen ole tankkien kanssa ollut tekemisissä. Siis... Mä olin niinku, aloitin viestijoukkuessa, joka oli niinku tankkien kanssa tekemisissä, avanssarivaunuja. Ja sitten ainut kerta, kun mä oon päässyt tutustumaan käymään sisällä panssarivaunussa, oli mulla oli ihan jäätävän niin kuin joku huimauskohtaus silloin. Mulla oli ihan jäätävän huono olo. Joo. Niin se kesti jonkun 4-5 tuntia, niin tiedätkö sä kuinka nautinnollista oli, tiedätkö sä mennä noihin panssarivaunujen sisälle ja kiivetä ja mennä siellä ahtaissa paikoissa, ihan vitu huono olo ja kaikki. Joo. Se hei, Tarhis, vaihda otsikko sinne, että ollaan Parolanummella panssarimuseolla tutustumassa nimiin. Jotain semmoista. Niin, joku sellainen siihen. Mutta mulla siis itsellä on niinku näihin vehkeisiin on... Eihän mäkään päästy silloin, mä oon Säkylässä käynyt jääkäriksi itteni, niin eihän mäkään oo päässyt niihin niinku sillä lailla tutustumahan. Mm. Mutta meillä oli se vaunu telatesti, eli piti maata sinne telaneessa ja pyörähtää siitä pois. Sitten vaunu ajoo meidän ylitte. Ja mitähän sitten me päästiin vaunun päälle. No niin, päivää vaan. Päivää vaan. Vaunujen päälle ei saa kyllä sitten nousta. Ei, me sinne ollaan nousemassakaan. Kaikki hiilissä on lupa kata penskäppelen heti perästeen. No se, me näytetään mallia, että me ei mennä sinne. Mutta me aloitetaan tästä näin. Tässä on venäjäksikin tekstejä. Tuossa oli tyylikkää tuollaista. Oh. No niin. Aha. Kevyt panssarivaunu. Meillä ei ole mitään vissi opastettua kierrosta täällä. Ei ole. Meillä ei ole nyt valitettavasti opastettua kierrosta täällä näin. Mutta tutustutaan täällä ja jos joku tietää jonkun hyvän faktan, niin antakaa tulla vaan. Kun tämähän on siis muutakin kuin pelkästään panssaria. Tämähän on niinku, täällä on aivan valtavasti. Ja... Niin, tosiaan kato niistä panssarivaunuista, niin päästihin sitten. Olisikohan ne ollut T7-2 vai 5-5? Kumman kyytihin mäkin on niinku, ollaan oltu siinä kannella. Joo. Mutta en mäkään niinku muuten oo. Johonkin varmaan näyttelyssä on käynyt jonkun leopardin sisällä pyörähtämässä, mitä on ollut, kato jotain puolustusvoimien lippupäiviä sun muuta. Niin, sillä lailla, mutta heitelkää faktaa, jos mä oon tiedätte jotakin. Nämä on mun mielestä näitä vanhoja T-sarjalaasia tässä näin nämä edustalla. Sanotaan, että mä oikeasti en tiedä näistä yhtään mitään. Siinä joo. T26. On. Siis nämä on niitä niinku... Jos niinku ajatellaan, että mitä johonkin Ukrainassa on tällä hetkellä, niin siellä on T-72 ja se mallimerkintä, se niinku tääkin on T26 tämä vehejä. Niin tuo periaatteessa näissä T-sarjalaasissa, eli nämä on neuvostovaunuja, venäläisiä vaunuja, niin pystyy päättelemään sen, että minä vuonna sen kehittäminen on periaatteessa, tai se on niin joku vähän sellainen epämääräinen aikakausi, milloin sitä on alettu kehittämään. Eli nyt siellä on käytännössä, siellä on 5-5, 7-2, 80, 90. Joo. Koska nythän se uusi on sitten on se T14 on sitten se armaada, joka on se ihan täys paska, mitä ei ole sinne rintamalle asti saatu vielä. Niin. Joo, me ollaan Parolassa nyt. Niin. Tosiaan, niin kuin mä oon Saksassa käynyt panssarimuseossa kanssa ja nähnyt sen tämän sanois nyt Tigerin ja Pantherin ja Jack Pantherin livenä. Nehän on niinku aivan, siis nehän painoo varmaan 20 tonnia enemmän, mitä nämä niinku tyyliin
T-sarjalaiset neuvostovaunut siihen aikaan. Joo. Siis ne oli niin jäätävän kokoisia vehkehiä, että... Ja onhan niin kuin, jos ajatellaan Leopardia, onko se nyt A26, ei kun 6A2, mikä se nyt on, niin onhan sekin mun mielestä melkein 20 tonnia painavampi kuin vastaava ikäsarjan T-sarjalaadivaunut. Ja näittenhän ideahan oli siinä, mitä nämä niin kuin näitä T-sarjalaisia vaunuja teki, mihinkä se perustui, niin nehän perustui massahan vertaa saksalaaseen. Mikä oli niin kuin saksalaisten ongelma esimerkiksi Tigerin, Pantherin kehittämisessä ja tekemisessä. Niin ne oli high-techia. Kun nämä oli tehty massana, tuoli tehty tosiaan tuollaisena, niin kuin tuolla tykkitornia katsoo, niin tuohan on niin ryssäläisen näköinen kuin ollaan ja taitaa. Niin se ne käytti venäläiset massavalua tuohon tornin tekemiseen ja ne sai tehtyä niitä paljon enemmän mitä Tigeria esimerkiksi tehtiin. Ja se suhrehan oli sillä lailla, että puhuttiin sitä niin kuin jos johonkin Shermanihinkin verratahan Tigeria, että piti olla 10 Shermania ja T-sarjalaista versus sitten Tigeri. Se on vähän niin kuin talvisodassa. Niin, no periaatteessa joo. Suomalainen ymmärrys neuvostotittelusta vastaan. Mutta niin kuin justiinsa tämä näin, että niin kuin heidän taktiikkaansa oli jo lähteä siihen niin kuin ajamahan massalla tätä niin kuin kalustoa tekemähän. Ja kun tuo on tosiaan tuollainen, siinä on siis se... Tuo on niin kuin valettu tuo torni, tykkitorni, niin on. Ja siellä on ollut 15 erilaista muottia ja kaikki muotit on ollut erilaisia, eli niillä on toleranssi. Samoin esimerkiksi mihinkä niin kuin johonkin aseisiin, AK-47, mikä se periaate on, niin nehän tehtiin esimerkiksi lukot, kaikki luistinosat, kaikki sinne tehtiin toleranssilla. Eli sä pystyt ottamaan, jos sulla on omasta aseesta, vaikka jostain syystä hajos lukko, Niin sä pystyt ottamaan lukon toisesta aseesta. Kyllä. Mitä ei sitten, kun Kalasnikovia monesti verrataan taas M16-aseen, jenkkien rynnäkkökivääri, joka oli ihan täys susi aseena, niin se taas sitten niin kun, perustuu taas siihen, että se, ne tehtiin niin kun jokainen osa oli, niin kun, tai ne niin kun, niin siellä oli toleranssi, mutta huomattavasti pienempi. Ja sä et pystynyt niinku vaihtamaan osia, vaan ne, että ne oli niinku käytännössä ne numeroidut sarjat käytännössä niihin aseisiin. Että, tai niinku, aseen osiin. Niin kyllähän nämä on niinku ollut tällaisia. Mutta onhan tosiaan näitä niinku tekijöitä ollut. Siinä on Renaultin, Rellun tekemä. Tuollahan on Netflixissä on hyvä dokkari tankkien historiasta. Ja siinähän kerrotaan just niin näistä. Olisikohan peräti tankkien historia tai joku sellainen. Joo. Tuo muuten puudun ihan niin kuin totta toi noin, että jenkithän tuki käytännössä Neuvostoliittoa pitkään aikaa, kunnes ne oli sitten vastakkain rintamilla. Jenki tuki Neuvostoliittoa. Kyllä, joo. Että joo. Se on niin kuin monesti niin kuin pidetään, että ne on ollut aina verivihollisia. Mutta olihan esimerkiksi tsaari, niin sehän oli käytännössä tsaaren suku, oli sukua esimerkiksi Britannian kuningashuoneelle. Joo. Ja näin ollen myös Britannian kuningashuone tuki ennen Leninin vallankaappausta tsaarijoukkoja. Toimitti aseita, kultaa ja kaikkea tällaista näin, että ne sai niinku pidettyä sen vallan yllä. Joo. Ja nyt on jenkit ja Venäjä vastakkain. Joo. Hyvää päivää, Bravo. Kyllä, T-34 ollaan nähty tuolla jo. Tuolla noin ja... Anteeksi, mä en vähän jää aina jaarittelemaan näin, jos mä jostakin jotakin tiedän, niin
Se on ihan toisaalta ihan kiva tulla tänne niin kuin museoon silleen, että joku tietää näistä jotain, eikä silleen, tiedäkö, kun näin. Niin, mulle, että me nähdään juosten läpi, että vähän niin kuin lasten kanssa mentiin niin. Ähtärin eläinpuistoon, niin ne luuli, että se on vaan sellainen kilpajuoksu, että kuka tämä menee nopeiten läpi. Okei. Näetkö paljon eläimiä? Niin, no, kun mä jäin ihastelemaan sitä kultapandaa siihen, niin lapset mentiin jo siellä karhuaitauksella no niin. Pitkällä. Mutta kyllä se niin kuin... Oho, täällä on... passarivaunuasentaja on linjoilla kanssa. CV930. Mutta kyllä mä sanon, että kyllä säkin olisit, kun sä olisit joutunut tällaisella vehkeellä sillä lailla, että sä tiedät, että vaikka ei sulla olisi kuin tuollainen vastas versus toi noin, niin kyllähän siinä olisi ollut niin kuin... Siinä vähän on silleen, niin kuin vetää eri suuntiin kahta niin ja sitten ympäri ja toiseen suuntaan. Ja mitä yleensäkin tähän niin kuin panssarivaunuteknologiaan perustuu, niin siellähän on yksi moottori. Siellähän on aivan jäätävän kokoinen. Sehän saattaa olla joku 12-litrainen moottori. Ja mä epäilen, että nekin selviää tässä nyt vielä, että minkä kokoiset ne on. Mutta joka tapauksessa niin kuin äärettömän jäätäviä. Tuossa on se T34, mistä justiin Bravo äsken sanoikin. Niin, siellä on kaksi vaihdelaatikkoa. Eli molemmille telastoille on omat vaihdelaatikot. Sellaiset, jotka on niin kuin irtonaan siellä toisilleen. Eli molemmille vaihdelaatikoille on omat keppinsä. Ja siihenhän se perustuu se kääntyminenkin, niin kuin kaivinkoneessakin, että siinä syötetään eri pyörintänopeutta molemmille telastoille. Ja sen myötä se lähtee kääntymään, kaartumahan sitten niin kuin haluttuun suuntaan. Ja periaatteessa ne voidaan, niin kuin, jos se halutaan se äkkikäännös tehdä, niin toinen keppi lyödään hanttiin eteenpäin ja toinen vetään taaksepäin. Sitä mä äsken tuossa sanoin, että... Kun sulla tulee tuo isompi panssari vaan vastaan, niin käännä takkia ympäri ja sitten vaan kaikki kyllä eteenpäin. Ja näissähän oli se, mihinkä mun tietämys näissä panssarivaunuissa perustuu, niin se oli ihan vaan siihen tiedustelupuolehen, mikä oli Säkylässä silloin, mitä niin kuin me käytiin läpi niitä. Mahdollisesti niiden torjuttua. Eihän silloin enää puhuttu tästä T34, tämä on niin vanha värkki, että ei siinä ole. Mutta pakko oli nopea kommentoida siis, että tollen valettu tai sitten niinku mikä tuolla on noita niinku tommosia niinku metallilevyjä vaan, hitsattu, niin kyllähän toi paljon niinku turvallisempi siinä mielessä on, että kun se on valettu. No periaatteessa on, mutta sillä ei saatu tehtyä välttämättä sitä muotoa, mutta tämä saatiin tehtyä paljon nopeampaa, tämä niinku tällainen niinku valumetykkä. Kyllä. Ja siinä ajassa tosiaan, kun se Taikeri tehtiin, saksalainen Taikeri, Niin, nehän teki monta kymmentä tällaista sinä aikana, kyllä, kun yksi Taikeri tehtiin. Että siihenhän se perustui. Ja nämä on mun mielestä nyt nämä, niin kuin kaikki kalustohan on käytännössä sellaista, mitä on niin kuin jossain vaiheessa ollut Suomella vähän niin kuin käytössä. On varmasti. Että ei tänne ei ole niin kuin roudattu. Ja se mitä... Niin kuin, kun mä sanon sitä, että mä oon siellä Saksassa käynyt siellä näyttelyssä, niin siellä on niin kuin aika hyvin pitkälti samanlainen. Mikä tää on tää ensimmäinen osuus makustelu tästä näin tästä reissusta. Kyllä. Mutta se, mä epäilen, että täällä ei ole tosiaan sitä Taikeria eikä Panteria ja näitä niin kuin, koska niitä ei ikään tullut Suomen rintamalla. Niitä ei vaan yksinkertaisesti, niitä ei vaan piisannut Saksasta, että ne olisi tuonut niitä Suomelle. Ja sehän oli se, tämä saksalainen se legendaarinen vaunu, mitä valmistettiin ainoastaan kaksi kappaletta, niin oli se Maus, joka sehän oli aivan jäätävän kokeinen. Kokeilepa se. Ja sitten se oli se Rat. Niminen vaunu oli sitten se, mikä oli se suunnitelmissa oleva, se sellainen, joka niin kuin, ideana oli, että se olisi vähän niin kuin maalla liikkuva lentotukialus. Mutta se Maus on taas sitten tämmönen. Joo, eli tuossa on niin sanottu Maus. Näitä oli kaksi Saksassa. Ja kumpikaan niistähän ei ollut varsinainen toimiva. Ja toinen niistä jäi niistä vaunuista jäi sotasaaliiksi Neuvostoliitolle. Joo. Ja
se on kunnostettuna, tai kunnostettuna jossakin panssarimuseossa Venäjällä nyt. 188 tonnia. Joo. Kyllä, ja justiin puudumin tästä näin, että joo, ja siinä on. No niin, Paunerillekin. Morjensta. Mutta niin kuin tota, tämä. Ja sitten oli tosiaan, niin kato, kun se harmitti se, että kun sitä ei tosiaan sitä maussia ollut siellä tota saksalaiset näyttelyssä. Että kuinka jäätävän kokoinen se, se teräsmötikkä olisi ollut. Ja sitten oli tosiaan se rät, joka oli niinku suunnittelupöydällä, mutta sitä ikää ei. Joo. Olisikohan se ollut Ratten niminen, että se oli. Tässä on niinku saksalaista kalustoa, tämähän on. Mutta nämä on, huomaa, että on ollut Suomessa käytössä, kun tuossa on tuo PS. On. Nämä on. Olisi pitänyt se simppa ottaa mukaan, joka oli silloin siellä Anssin. Miksei mulle edes tullut mieleen kysyäkään? Mikä oli silloin vetämässä mun ja Anssin kanssa, niin, tai mulle ja Anssille ne ammunnat. Siis se tietää niin, näistä niin kuin aivan älyttömästi. Niin. Se olisi ollut kyllä hyvää vihreä. Sen kanssa me käytiin siellä Saksaskin näyttelyissä silloin. Okei. Okay. Mutta nämä on ollut niitä tällaisia tulitukiajoneuvoja yksiköitä käytännössä. Joo. Ratte 100 tonnia. Eikö 1000 tonnia? Oikein siis. Siis King Tigerihän oli niin kuin, sehän oli ollut niin kuin tarkoitus jatkoversio olla sitä Tigerista. Mutta niissähän oli niin kuin Tigerin yleinen ongelmahan oli, että se tuhosi käytännössä kone itse itsensä. Eli kun se alkaisi olemaan niin raskas, niin siinä saattoi ne voimansiirrot tällaiset alata jo pettämään, niin, että se niin kuin käytännössä saattoi tuhota, että ei niitä niin kuin neuvostovaunulla niin paljon ole välttämättä, tai Shermaneilla tuhottu, mitä että kun se kone itse tuhosi itseensä. Mutta näitä tosiaan näitä modifikaatioita, kaikenlaisia tällainen. Joo, me lähdettiin Kamuksille autokaupoille kierroksen nopein pelaaja, että katsotaan, että minkä ne meille, tota, paljonko on väliraha Pemarista tähän näin. Niin. Niin, kato, kun se mikä niin kuin, oli vielä toisen maailmansodan aikana, oli neuvostovaunun ja saksalaisen vaunun ero. Näkyy aika hyvin tässä näin, kun me nähdään tätä. Vaikka tässä ei ole nyt kyse ei ole Tigerista, mutta kuitenkin saksalaisvaunusta. Saksalaiset käytti tätä näin, että siellä oli tuplatelistä. Eli siellä oli yläpyörästä ja alapyörästä. Kun taas sitten niin kuin T5 oli vielä tuolla mallilla. Eli siellä oli yksi pyörästä vaan. Eli teille telaketju nousi alapyörästä tuon pyörän niin kuin molemmin puolin meni. Mä en tiedä, siinä oli joku sellainen, että tuolla saatiin enemmän tätä maasto-ominaisuutta, kun jos ajatellaan tuota veto-ominaisuutta siinä, että se nousee ylemmäksi, kuin tämä näin, että tämä on tällaisella loivalla kulmalla, niin tuolla saatiin niin kuin kaivantoylitystä paljon enemmän. Mutta se oli niin kuin se sellainen suurin ero, mikä näissä oli. Ja minaisuus. Nyt mä muistan sen. Niin tällä saatiin tällä kaksoistelastojärjestelmällä se saatiin vakaammaksi. Koska jokainen pyörä pystyttiin jousittamaan erikseensä. Kun taas täällä näin, niin nämä oli hyvin. Tämä oli hyvin karu kuljettava maastossa, eikä sillä päässyt niin lujaa menemään, puhumattakaan, että siinä olisi pitänyt vielä tähärätä siinä samassa yhteydessä. Kyllähän se, kun Kolkotkanun saa se Railgunin toimimahan, niin sittenhän on periaatteessa mahdollista, että saadaan tehtyä sähkökäyttöinen panssarivaunukin, mutta voi vielä vähän mennä aikaa. Onhan kaivoksilla jo sähkökäyttöisiä kaivinkoneita ja
pyöräkuormaajia. Joo, aikamoiset pankki, siis tankki. Mutta sehän saa vähän tulla roikkaa perässä. Joo, mutta siis kun se tankki painaa itsessäänkin jo niin paljon, ja sitten kun sinne pitäisi laittaa kun vielä joku akusta, niin kuinka paljon se painaa sen jälkeen. Niin, ja niin. Sitten loppuviimein siellä on sähköä tuottamassa generaattori siellä niin, perässä. Joo. Tässä oli ihan mun mielestä hauska. On tällainen läpileikkauskuva niin kuin sitä, kuinka niin kuin, tässäkin on ollut käytännössä lataaja, tähystäjä ja kuljettaja. Se on kuva tuossa. Kyllä. Olisikohan se niin, että nykyisessä länsivaunussa olisiko se 4 henkiä sisään? On varmaan 2 alhaalla ja 2 ylhäällä. Jaa, kyllä. Koska länsivaunussa, nyt, jos mennään nyt vaikka siihen Tigeriin tai Shermaniin tai Abramsiin ihan ei Shermania, otetaan se pois, mutta Abramsi, Schallengeri tai sitten tämä israelilaisten, joka on käytännössä Abramsissa kopioitu, mutta se on vaan parannettu. Abramsi on se jenkkiläisten vaunu. Niin, niissähän on se latausmekanismihän on niin kuin eri. Mä toivon, että me päästään näkemään nyt sinne länsivaununkin sisälle. Mutta se, mihinkä se mistä se johtuu, että se neuvostovaunusta tänä päivänäkin lentää se torni osuessaansa pois, niin se johtuu siitä, että siellä on se tornin ympärillä on ammukset. Tulee painostus vai ei? Joo. Siellä on ammukset on tornin ympärillä ja se saatu se latausmekanismi niin kuin nopeammaksi. Joo. Ja yksi mies pois. Sen takia, että se pystyy automaattisesti lataamaan sen järjestelmän. Joo. Kun taas länsivaunussa on se pointtina, että siitä on tehty myös turvallinen. Eli nehän on eristetty periaatteessa, todennäköisesti se on ollut tämä kaappitila täällä näin, on ollut täälläkin ammuksille. Niin kyllä, joo. Että jos se saa osuman, niin teoriassa sieltä pitäisi henkilöstön pysyä elossa. Niin, mutta joo. Käytännössä siitä teetisharjalaisesta, kun sieltä torni lentää, niin harva siellä varmaan enää sen jälkeen niin kuin niin. Illalla keittää kahvia kotona. Hello, Dov Dov. We are looking. This is this kind of tank museum in Finland. So we are looking what kind of tanks we have. This is a old Soviet tanks here. If you recognize it, T series, and there is the German model. Dov says hello to you also. Hello. Mutta se on niinku ollut tosiaan se niinku se vaunun suunnittelun niinku länsi-ideana on ollut se, että miehistö länsivaunussa pysyy selossa osumasta. Joo. Että se on niinku on aika pitkälti lähdetty sillä mallilla. Kierretään tuohon ulkosyrjään vielä, siellä on noita sotilaspukuja niin. Tässä vähän venäsi, että koska sä siirryt niihin, mutta... Joo. Me ollaan menty nyt kalustoon läpitten, mutta... Mutta siellähän on siellä saksalaisessa näyttelyssä. Itse kun mä en muistaisin, mikä sen paikan nimi oli. Siellä oli siis, siellähän oli kaikki NATO-kalustokin oli niin kuin samassa. Joo. Niin. Okay. Yeah, I think so. There's the first and second war. Niin. Se sanoi silloin, me käytiin toisessa sotamuseossa sitten siellä Saksassa. Joo. Niin sanoo, se oli entinen NATO-upseeri, joka, brittiläinen NATO-upseeri, joka meille siinä kertoi niitä asioita. Mikä käytännössä kierti. Sen poika oli kuraattorina siinä museossa, joka oli myös NATO-upseeri. Niin se sanoi, että sillä panssarimuseolla on Euroopan suurin natsikokoelma. Okay. Mutta lainsäädäntö kieltää niitä pitämästä sitä esillä. Mun mielestä toi on aika perseestä. Tai silleen niinku... Siis se, niin kuin, se on osa kuitenkin historiaa, niin... Mutta mä ymmärrän sen, että koska niillä oli myös pelko siinä, että siitä muodostuu sellainen pyhiinvaelluspaikka. Niin kyllä joo. Ymmärränkö tonkin. Niin sen takia siellä ei
Mä en halua näitä kaikkia merkkejä, mitä täällä on niin ollut myös. Oon, ja noitahan on paljon kaikenlaisia. Mutta näissäkin on. Myös toi niinku Panssarikillan ansioristisolin tai toi tuossa niinku periaatteessa natsilogo, ja sit siinä on tota... Sit siinä on niinku noin nuolet, mitkä on niinku Panssariprikaatissakin on tota... Meillä tulee hihamerkiksi noin nuolet. Niin... Oi oi, meillä on hyvä. Meillä on tällä puudumilinjoilla, joka kans tietää paljon näistä jutuista. Nois. Saksalaisella pitkään myös käytössä pitkäpiippuinen, isompi kaliberinen tykki, jolla... Ja siis... Oi! Kiitoksia kutsusta. Kyllä, Votepoja, niin kyllä me voitais tulla käymään. Niin, niin. Mutta onko niin, että tota, tuo puudumi, että... Fleikki oli 88 millinen. Eikö se näin ollut? Mikä oli niin kuin alun perin ilmatorjunta-ase, joka todettiin, että se on pirun hyvä myös panssaritorjuntaa. Joo. Yeah, I'm streaming with my phone now. This shit Sony phone. Yep. Että miettii niistä GoPro-hankkimista. Joo, kyllä se aina käy mielessä, kun tulee tätä rakentavaa palautetta, että ne on ihan paska. En mä tiedä, millä tavalla se on paska. Onko se ei tämä nyt ole paska, mutta niin, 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 mutta niin, tuossa matkalla, että kun Svodea no, alkaa tulemaan tunnin lähetyksestä 5 kappaletta, niin... No en mä väitä, että se GoPro on parempi jotain, siis siinä mielessä, että kyllä sekin pätkii, sit jos pätkii, mutta... Joo, mutta... Ja mä mietin, että se olisi hyvä semmoisen kiinteä setupin myös, kun siihen laittaa kaikki nuo mountit ja sen mediamodi ja kaikki, niin siitä saisi semmoisen näppäinen matkasetupin, miltä pääsee. Kyllä, se olisi kyllä totta. Se olisi kyllä totta. Pissi tähän seuraavasta EU-tuista. Mä en tiedä, kuinka paljon on tommosia, niin kuin, mikä tuossa oli, isänmaallisen siis sodan kunniamerkki, tota... tai noita niin kuin, tommosia niin kuin, ihmisille ylipäätään. Ei, perkele, kun meillä ei ole muuten nyt, mehän oltaisiin voitu yhdistää, kato tekeekö tämä nyt tämä, kato kun moittiin, että siellä tulee niin kuin white noisee. Ah, okei, okay, joo. Niin tekeeköhän tämä kaapeli? Mä nyt kato, kun se on auksi kaapeli. No näin, mä kuuntelen sitä striimiä vähän. Joo. Ota susta mikki. On... Oi, Poppikselta saatiin EU-tukia 100. Joo. Okei. Okay. No, mutta... Onko? Käykö sä hakemassa? Mä mietin, auttaisiko siihen, tota, jos tota, vaan ottaa siirrytään uudestaan. Okei, okay, vaan. Otas nyt, tää koko paska tippuu tästä standista nyt vielä. Noniin. Muuttuko yhtä? Täällä menee Samsungin mainos. Muuttuko yhtä? Ootas joku... Koko... Joo. Siitä tulee noin paljon. Ei, mutta pitäisikö meidän käydä hakemaan nyt tuota... No mennään kohta tosta, niin kun mennään ulos toiseen näyttelyhalliin, niin vaihdetaan siinä kohti. Mutta... Niin, mutta eikös tuossa ne ole? Hei, no, me ollaan tässä nyt lähellä, niin me voidaan käyttää ilman rodeja tällä hetkellä. Noniin. Samalla, kun mennään tuossa pihalle kohta. Niin on. Jatkaa samalla. Nyt me otettiin rode pois käytöstä, että... Kato, kun meillä oli auksi tuossa automatkalla kiinni, jännä, että me saatiin larattua. Että... Erittäin jännä. Joo. No ei siinä mitään. Hei, eikös... Ei, kun nämä on niitä teen päälle rakennettuja. Tuollakin niinku... Että kuinka paljon Suomella on ollut, vaikka nyt ajatellaan, että taisteltiin neuvostoa vastaan. Niin, mutta suomettumisen aikakaudella, kuinka paljon me jouduttiin ostamahan oikeasti tämä T-sarja. Ei kun niin kuin yleensäkin neuvostokalustoa. Niin. Ja onhan niin kuin Suomi länsimaista ainut, jolle Neuvostoliitto aikoinaan myi bukkeja. Eli tämä ilmatorjuntaohjusjärjestelmä,
joka, jolla ammuttiin se Malaysia Airlinesia alalle. Okay. Niin, niin niitähän ei ollut käytännössä missään tämä muualla. Tämä oli 2013 tyyliin. Niin, niin tässä siellä on 14 vuonna. Niin. Mä en ole seurannut. Oliko se varmistunut, että se ammuttiin siis alas? Ei siitä ole ikinä löydetty. Joo. No niin. On sorry. Hey, Dovtov, we try to figure out what was the problem, but we didn't get it, so we take all our wireless roads off. Okei, okay, eli nyt on ensimmäinen osasto nähty. Mitäs, mehän mennään pihalle. Onkohan sitä puk-järjestelmää täällä näin? No, mutta me nyt pärjätään näillä näin, ei me tarvita noita. Joo, paskan myivät. Niin. Kyllä. Joo, se voi olla, että sehän lähtee kato kiertämään tuolla sisätiloon. Sekin voi olla. Tässä on näitä YK-ajoneuvoja. Daimler Ferret. Mutta se on niinku jännä, kuinka näissä niinku... Se, mikä oli niin kuin mielenkiintoinen siellä Saksassakin, siellä oli poikkileikkauskuva taikerivaunusta. Joo. Kuinka siellä oli pirstottu sitä vaunua sillä lailla, niin kuin oli kerrottu, että mikä laitetoimittaja on toimittanut mitäkin. Siellä oli Mercedeksen osia, Siemensia ja Bossia ja kaikkea tällaisia näin. Mikä on niin kuin kuitenkin tänä päivänä isoja yrityksiä vieläkin, että kuinka paljon niillä on ihan oikeasti jo saanut boostia periaatteessa sitä sotateknologiasta siihen niin kuin, omaan liikettään. Vähän niin kuin, no, ei liity panssarivaunuihin, mutta Dr. Ekter esimerkiksi, joka kehitti kuitenkin käytännössä nykyisen säilökevarastointijärjestelmän, joka selvitti muun muassa sitä, että kuinka paljon ne on niin kuin, heidän yhtiönsä on käyttänyt tällaista työvoimaa väärin sotien aikana. Okei. Okay. No niin, nyt päästiin tänne vähän uudempaan kalustoon. Eli siinä on Pemari. Näitähän on paljon tuolla... Hei, no ei. Häh? Pemareita paljon tien päällä. Niin on, joo. Mutta tämähän on tota... Ei näinkään vanhaa vaunua ole enää Ukrainassa käytännössä. Tai no on siellä nyt varmaan siinä vaiheessa, kun siellä alkaa olemaan varastot tyhjänä. Niin, mutta niin kuin nyt mennään vähän niin kuin uudempahan kalustohon jo. Milloin sitä on rakennettu näitä vuosia? Koska hankinnat ajoittuvat vuosille 1994. Ai mitä? Että 92 ja 94 ajalle niin kuin näiden hankinta. Joo, niin on. Mutta nämä oli mun mielestä jotenkin 60-lukuisia niin kuin muuten tuotekehitykseltään. Koska täällä oli jo, kun katsoo, niin täällähän on jo tuo telapyörästö on sellainen niin kuin... Valmistus oli 66. Joo, kato täällä on jo tämä tuplapyörästö. Mikä on niin kuin tässä on, jos meillä on tässä vieressä on Leopard. No. Niin täällähän on jo ollut niin kuin saksalaiseen tyyliin sopii jo siihen aikaan. Mutta niin kun, olikohan se tämä Pemari justiin, eli tämä PMR, PMP, niin joka pystyttiin tiputtamaan laskuvarjolla. Eli oli niin kun maahanlasku panssarivaunuja, joka se niin kun tiputettiin ilman miehistöä ja miehistö perässä, ja porukka hakeutui sitten sinne vaunulle. Siinä vaiheessa, kun se on totta kai maas ja siellä pystyttiin, että tämä oli sellainen monipolttoainejärjestelmä näissä. Että nämä pystyivät käyttämään käytännössä bensaa, dieseliä ja petroolia. Jolloin sama moottori jo, mutta se tehdään sytyllä ja tällaisilla näin. Koska silloinhan se, kun sen ideana oli se, kun se lasketaan, se tiputetaan
taakse, niin, niin se on oma huoltoinen käytännössä, että sitä pidetään niin kuin yllä linjojen takana. Joo. Se oli niin kuin se kaunis idea siitä alun pitäen. Ja siinä on vähän uudempaa, eli se on Leopardi, oliko tämä nyt 2A4, eli nehän on uudet A26. 2A6, niin. Eli nämä oli niitä ensimmäisiä, mitä Suomelle nyt silloin tuli. 2004 vai 2005, mitähän aikaa se nyt olikaan. Että. Sinne voi kiivetäkin, jos haluaa. Ai. Ei, en nyt lähetä kaimaa. Ei, kun tullaan rappuset, joo, ei tänne tarvitse Rambolla. Joo, ja siinä on T72. Elikkä siinä on ja tää on kuule, joo, M1, elikkä tää on modernisoitu. Koska... Onko tässä nyt... Tää on jonkun tason modernisointi, mutta tässä ei ole sitä ohjuksen torjunta, panssaritorjuntaohjuksen torjuntajärjestelmää ollenkaan vielä. Ja ne taisi olla kyllä 80 vasta, mutta mun mielestä näitä 72-siakin, ainakin ukrainalaiset itse on niitä modernisoinut. Mutta niin kuin, tässä niin kuin on hyvin... Ne on hyvin asettanut nämä vehkeet tähän näin, kun ne on nyt varmaan tarkoituksella laitettu vierekkäin. Koska tästä nyt näkee niin kuin valtavan kokoinen härpäke, tämäkin vertaa siihen 3/4. Mutta onhan tämä niin kuin, ihan oikeasti, niin onhan se tähän Leopardihin verrattuna. Ja kun nämäkin, vaikka siihen sun maussiin verrattuna, niin nämä on vielä pieniä. Niinhän se onkin, joo, mutta siis sehän oli ihan järjetön se idea käytännössä se maussiin. Sehän takia sitä ikää saatu. Sehän olisi uponnut jo käytännössä ihan mihinkä tahansa. No se on ihan totta. Ja käytännössä nämäkin tuhoo jo tiestöt, mitä ei niin kuin kauheasti huomioida siinä painossa, mikä on niin kuin Ukrainassa nyt nähty. Että kun se tuhoaa ne tiet. Mutta tässähän on puudumin justiin tämä näin niin kuin länsivaunu ja esimerkiksi Jenkkien Abramsit. Niin siinähän on sellainen juttu, että nehän ei ole ikään sotinut käytännössä tällaisessa meidän maastojen kaltaisissa maastoissa. Koska ne on käytännössä, ne on sotinut, ne on ollut niin kuin tosi toimissa ainoastaan aavikolla, mikä on niin kuin aika mielenkiintoinen siinä, että kuinka, koska siellä pystyy luottamaan siihen pohjan kantavuuteen, sehän voi olla vaikka kuinka painava, mutta jos taas sitten ei pystytä niin kuin huomioimaan sitten sitä, että mitä kun on metsätiestöä, metsäpohjaa, niin ei ole sellaista. Onko se näihin liittyen se joku latausmekanismi juttu tai mitä sä puhuit? Joo, siis näissä on, elikkä... Ei tuolla ei ole luukkuja auki, Harri. Mutta tuossakin kato näkee tuo noin taas, niin tuo tornijuuren lisäpanssarointi, niin se on valettu. Ei yhtään sauman saumaa ole. Mutta niin kuin vertaa taas tähän näin, niin hitsattu. Siellä on varmaan paikallisen kyntterin hitsaus. Tunnukset, veronumero hitsattuna siihen kylkehen, että tiedetään, että kenenkä saumat hajuaa siinä vaiheessa. Kuka voidaan laittaa sitten kivitettäväksi tuonne. Kyllä. Niin kato, tämä on niin kuin, tämä tornin, kato, eihän tuolla, tuo on niin kuin, kun tuolla ne on tuolla perällä, ne on moottoria. Ja latausmekanismi on tuossa alhaalla, niin se on tuo koko tornin ympäristö on ammuksia täynnä. Kun täällä ne on niinku, jos ajatellaan näitä länsivaunuja, niin ne on sijoitettuna tänne tornin alapuolelle taakse tänne. Niin siinä mielessä tämä on niinku ne on lähdetty vähän toisenlaisella politiikalla, että ja mun mielestä israelilaiset sen veti vielä pidemmälle siinä omassa tankkisuunnitelmassaan se
tankkisuunnittelussa, että siellä pysyy niin kuin miehistö elossa. On nämä kyllä jäätävän kokoisia. Ja kyllä mä sanoisin, että kun sä olet jollakin rynnäkkökiväärillä tällaista vastaan, niin kyllä siinä nyt alkaa hirvittämään, että kun alkaa piippu kääntymään suun päin. Joo. En tiedä, mikä tuosta niinku kyljestä menee läpi, että mikä on niinku ensimmäinen luoti, mikä läpäisee tuon panssarin tuosta. Sehän on vähän, sekin on, sitähän sanottiin, eli apilas, säkin oot apilasta retuuttanut. Apilasta ei sano mitään. Siis tämä onteloraketti. Sehän on esimerkiksi sellainen, että sehän polttaa itseensä läpi, eli siinä tulee niin kova kuumuus siinä, ja se palaa läpi. Ja sen tarkoituksena ei ole välttämättä, että se niin kuin, sehän ei välttämättä räjähdä, vaan se idea on siinä, kun se menee panssarista läpi, niin se muodostaa sen sirpalen vaikutuksen siinä mukanaan ottamassa metallissa. Joo. Ja tuhoaa sen vaunun miehistön siellä käytännössä sillä. Okei, kyllähän se kuumuus sen todennäköisesti räjäyttää vielä siinä. Mutta on käytännössä vaunuja, nähnyt kuvia vaunusta, jossa on ollut tämä kuva. Hei, tässä on nyt tämä justiinsa tämä venäläisten käyttämä tuo ammuskehäjärjestelmä. Eli siellä on niin kuin käytännössä siellä on eri kärjet ja sitten nämä on niin kuin periaatteella kaartussi, hylsy, johon laitetaan se ruutipussit, ruutiannokset sisälle ja määritellään se käytännössä ampumapituus sillä. Niin. Heti korjaa tähän, kun mä puhun putkesta. Eikö tuota piipusta, eikä se on putki. Okay. Joo. Virhe. Tunnustan virheen. Tunnustan virheen kyllä. Eli tässä on niinku panssarihaupitsi on tässä näin. Doktoksi kysyy, että onko sinä laivu panssari on infarkti? Mikä on, mä en tiedä, mitä ruvetaan infarkti, mutta... kuuluuko sinä niin kuin... No sinä olet infarkti. Niin, joo, kyllä. Koska sinä olet niin kuin... I'm a message guy. I will do what is called light cable connections. Mm. Telephones and that stuff. Yeah. I'm scout. So basically solder. Mm. Mutta tässä onkin niinku mielenkiintoinen siinä mielessä, että tänne on moottori, tässä onkin moottori. Okei, tuon tykin painopisteen vuoksi niin se on laitettu tähän eteen, mutta on tuossa niinku myllyllä kokoa. No sikäli, että toikin on, se on V8. Mutta on siellä mukilla. Kuinka iso moottori tässä oli? Tässä on varmaan joku 8-litrainen, niin sen voi laskea, että se on litra yksi muki. V8 diesel, joo. Sanotaanko siellä missään Ei sanota sitä moottorikokoa. No, se on toissijaista. Mutta V8. On se. Kyllä kun... Kantama 15 kilometrin päähän. Mm. Panssarihaupitsi. Onhan näitä. Siis tämähän on tämä eteläkorealainen se mörssäri, niin sehän on korvannut käytännössä nämä näin. Mikähän se nyt nimi olikaan? Joo. PV206, mikä se on? Se on olisiko se pikkuvaunu? No, anyway.
Ja siellä on voimansiirto. Se on kiva lähteä vetaria vaihtamaan. Mutta on kyllä tosi hienoja tehnyt kyllä näistä, kun nämä on näitä pilikkoonut tänne. Kyllä sen varmaan, kun kriisi tuloo, niin ne tännekin rälläköidähän pleittiin eteen, että laitetaan tämäkin kalusta. Tämäkin liian tuosta aika nopeasti lähtee jonnekin. No se on nyt sikäli, että sehän on vanhentunut tietyllä lailla, mutta kyllä jos ei niin kuin... Suomessa nyt ei sinänsä ihan hirveästi tämä kalustoa sinänsä ole. Niin, kyllä. Niin, tässä on tuo T7-kakkonen. Vähän tällainen raasittuna versiona. Kuinkahan paljon tätä on niin kuin oikeasti tätä tietoa niin kuin välitetty sillä lailla, kun näitä on myyty Suomelle, niin kuinka paljon Suomi on tätä informaatiota sitten myynyt. Niin. Jos Suomelta kysytään, niin nehän ei tunnusta. Se oli sama silloin, kun se oli se Malaysia Airlinesin juttu, niin sehän, Suomihan ei missään vaiheessa tunnustanut, että Suomi olisi avustanut siinä, sitä pelinkädiä siinä tutkinnassa, koska se voi aiheuttaa sellaisen tilanteen, lyödään nämä mikit muuten pois päältä, niin säästyy. Se voi aiheuttaa sellaisen, että kukaan, mikään maa ei suostu myymähän sulle sotilaskalustoa, jos sä luovutat niistä tietoja eteenpäin. Niin sehän onkin se epävirallinen, virallisesti, mutta kaikki kieltää sen. Tuossa on mun mielestä, olisiko tuossa T55? Ei, tuo on 55. Tää on 72. Ei, on tää 55 jo. Tuossa oli pysty kurkkaan ainakin tähän miehistä. Siinä on vanha passi. Näillä on itse tullut paljon matkusteltua silloin. Mä en ole ikinä matkustellut. Kyllä mä oon kyllä nohaannut näissä kyllä. Kyllä sisäänkäynti on sallittu. Mutta siis tämäkin oli ihan hyvin varustettu, eli nyt onhan Pasin sisällä, onko tämä vanha 83. Vai Pasin sitä oli? Häh? 180. XA 180 sisu siis on. Joo, kyllä. Eli tämäkin on, mutta varmaan käyttökuntoinen härveli tämäkin. Niin. Siis kyllä täällä niinku ihan tällainen persialakainen pystyy matkustamaan ihan hyvin. Joo, toki tähän tulee vielä kypärä. On. Mutta... Ja tässä oli radistin paikka oli yleensä tällainen. Täällä oli 317, oli täällä näin. Eli se oli laajennettu persia 217 radiosta. Niin... Sä oot varmaan moduulilla mennyt ikinä. Ei kun on, kertaamassa. Okay. Kertaamassa on, joo. Millä me ollaan menty moduuleilla vaan. Joo. Kyllähän siinä vähän säästää polttoainekustannuksissa ja kaikissa, kun moduulilla menee, että on tämä vähän raskaan. Meillä on Weak Network panssariraadosta, niin. Joo, tämä on se vanhempaa versio vielä, kun tässä ei ole kato itkontelin, että ei ole tuossa katolla, eli ei näitä ollut. Ja sitä luukkua ei ollut silloin. Tässä oli ainoastaan nämä takana olevan luukut. Joo. Ja täällähän ei ollut täällä perässä käytännössä minkäänmoista lämmitystä muuta kuin tuo. Kun tuossahan on moottoritila. Tuo kaappihan on moottori. Okay, niin sieltä oli vaan venttiili aukasti, josta saattoi tulla lämpöä tänne näin. Okay. Mutta kun tämäkin oli aivan, kato, istuinten väli oli täynnä tavaraa, niin eihän se lämpö mihinkään sieltä tullut. Joo. Että kyllä siitä oli niin kuin hyvin tyytyväinen niihin pitkihin kalsareihin. Ja nämähän on tosiaan... Kyllä on uudessakin, niin kyllä se sinne kaikki vaatteet lähtee. Nämähän on vesistön ylityskykyisiä. Niin, mutta sehän muuttui aika paljon silloin 80-luvulla se vesistön, kun se tapa, vai oliko se 90-luvulla se paha vesistön ylitysonnettomuus, jossa se venäläinen PTR... Eikö se uponnut? Kyllä, PTR upposi
sillä, siinä vesistön ylitysharjoituksissa. Ja sehän vei aika monta, sehän vei mun mielestä toistakymmentä ukkoa. Kyllä. On yksi suurimpia tämmöisiä Suomessa. Siis se on pahin rauhan aikana tapahtunut niin kuin harjoitusonnettomuus. Mikä on mukaan vuosituhannen puolella? Ei. Taipausaari, joo, 91. Okay. Joo. Niin siitä tuo. Mutta se oli venäläinen PTR, jota suomalaiset oli modifioinut sillä lailla, että siellähän oli se häkki. Kato, kun siitä oli tässä artikkeli, oli Iltalehdessä sen vuosipäivänä. Että kun sitä on, että mikä sen aiheutti, niin siellä oli joku jäähdytysluukut oli auki, että se otti moottoritilahan öljyä, eikö tuota vettä. Ja sitten siellä oli se häkki katolla, joka oli sitten painotettu jotenkin, että se vaikutti siihen painotukseen ja tällaista näin. Ja. Mutta siinä oli, niin kuin, se oli niin monen juttu. 7 hukku. Se oli niin monen yhteenlaatma. Meilläkin oli sitten oli näitä vaunuporukkaa oli siinä vesistönylityskurssilla. Ne oli ne tietyt vaunut, mitä ne ainoastaan sai käyttää. Eli ne ei saanut omia vaunujaansa käyttää. Tässä on sellainen härveli, mitä en ole kyllä... En ole ikään nähnyt. Joo. Joo. Hyvin saaperi. 79. Tämä on tällainen niin kuin Pasin joku oma versionsa periaatteessa. Toivottavasti me nähdään, että siellä on se PTR:kin on nähtävillä, että nähdään se. PTR:hän on 8 pyöräinen, kun nämä on 6 pyörää siellä nämä. Siinä on niin kuin... Eli siinä on Pemarin torni on siinä. Se on kiva tietää, että sulla on turvallinen olo, kun sulla on noita ammuksia tuossa ympärillä. Ei yhtään haittaa, vaikka räjähtäisikö siitä selän takia. Joo. Että kun jysähtää. Ja muutenkaan siellä ei nyt kauhean ison kokoisia kavereita. Niin tästä näkyy muuten hyvin tämä, että kyllä siinä niinku plootuakin on ollut tuossa niinku tornissa. Mutta kyllä, niin kuin katsoo, niin ei se mikään ihmekään ole. Se on suhteessa aika heikko, ohut tuo kannen, on. Mihinkä ne on, niin kuin, on isketty nyt Ukrainassakin. Että kuinka tuosta kannesta, sieltä mennään läpitte. Niin kyllä. Sehän oli sellainen sitä Tigerista silloin aikoinaan, kun jenkit sai sen ensimmäisen, tai britit, no kuitenkin liittouma, sai sen ensimmäisen Tigerin sotasaaliiksi toisessa maailmansodassa. Nehän sai käytännössä toimintakykyisen vaunun, jota muun muassa käytettiin tässä Brad Pittin elokuvassa mikä se nyt olikaan, niin sitä samaa vaunua käytetään siinä, koska se on niitä harvoja Tigereita, jotka on enää ajokuntoisia maailmassa. Niin se sai, minkä takia se hylättiin toimintakykyisenä se vaunu, niin Shermani ampui tänne näin panssarikranaatin ja se jumitti tornin. Joo. Ja ne säikähti sitten sitä, että Fyris, joo, aivan kiitoksia Jahvetti, niin Fyrissä, niin se jumiutti sen tornin ja kun se yleisoletus on siinä, että se niinku räjähtää kyllä, kun sinne tornin juureen ammutaan, koska se on niitä heikompia paikkoja. Niin vaunumiehistä juoksi sieltä karkuhun ja jätti sen vaunun siihen. Koska siihen asti niillä oli käytännössä ollut ohjeistus siinä, että yhtään vaunua ei saa jättää, vaan se, että se tuhotahan sitten, jos se näyttää, että se jää sinne niinku vihollisten käsiin. Mutta se oli niinku hyvin. Siitä on hienoja kuvia internetissä, että kannattaa käydä katsomassa. Ja se on tosiaan niitä harvoja toimintakuntoisia tämän päivän taikereita. Juko.
Mikähän tämä miehistön suunnit kokonaan kotimaisista osista valmistetaan miehistön kuljetusvaunun prototyyppi. Niinku siis on se ollut se periaate. No tähän on niinku sivultaansa hyvin pasin näköinen. Okei, siinä on selvä etuaksila. Taas täällä on keinuteli takana. Siellä on varmaan joku Velsan peräkärryjen takateli laitettu tuonne. On tuonne vähän järeempi. Niin. Ja tässä on, eikös tässä on nyt CV? Se 9030, sen ohjaamo. Meillä oli se mekaanikko täällä, sen varmaan osaa sanoa. Ainakin vaan yhtäkkiä noista panssarin muodoista ajattelisin. Ja tämä mikä niinku, tämä nyt ei sillä lailla ole luonnollisestikaan oikea, kun tällainen on vaneria täällä johonkin välissä, mutta tämä mikä se idea on, että minkä takia tehdään niin esimerkiksi kaksoiskerros, tai sitten esimerkiksi T-sarjalla, siis venäläisissä, niin niissä on niitä sellaisia pleittejä, niissä näkee, että niissä on sellaisia muoviräjähteen näköisiä palasia niiden vaunujen etukansilla, niin mikä niiden pointtina on, että ontelokranaatilla kun ammutaan, kun se lähtee purkaantumaan se ontelo, siis se ei ole niin isosta merkitystä kuin vaikka tuollainen väli. Kun se ontelokranaatti lähtee purkautumaan tästä näin, niin se ei välttämättä mene niin kuin panssarista läpi. Ja samoin se on se, onko se regressiivinen panssari vai mikähän se on niin nimeltäänsä, niin sen idea, että se lähtee niin kuin siinä, kun se osuu niihin pleitteihin, niin se vähän niin kuin tuhoutuu. Onko siellä voi olla jopa pieni räjähdysaine sisällä tyyliin, että se niin kuin räjäyttää sen. Nämä on jotakin tähystysoptiikkoja, mulla on ymmärrystä hajuakaan. Siinäkin on tuollainen V12-ainen pikkumukinen kones. Mikä on ironisinta, on 850 numeroisessa Pemarissa on V12-ainen moottori. Niin. Ei toki ihan näin järjellä. Joo. Kyrpii alata niitä tuluppia vaihtamaan siihen. Samoin kuin tuossa on Dodge Viperissa. V12-ainen moottori. Viperissa on 8-litraainen se. Miten on nykyään, miten ne kielletään ne? Eikö T12-kin ole kielletty kohta? No varmasti jo. Varmasti jo. Mutta mä yllätyin siitä, että Formulos on todella pieni moottori. V6. Joo, ja, ei, mutta niin kuin litratilavuureltaankin. Joo, ei, siis sehän on... No moni on sanonut sitä, että formulat on nykyään ihan pilalla sen takia, kun siinä ei ole sitä V12, joka oikeasti pitää... Niin. Ei kun Viperissä on V10, anteeksi. Kiitoksia Mikko. Mikko korjasi, että Viperissä on V10. Joo. Okei. Jahametti tietää, että Mausirina oli... Haippa sellainen panssarivaunu kuin E100. Koska mä haluan nyt nähdä, että miltä sellainen... Se on... Hae Porsche Tank E100. Tässä on näitä tykkitorneja. Tää E100. Aha. Enemmän kuvia. Tuommoinen. German E100 Super Heavy Tank Porsche turret. No siinäkin on sitä maussin näkyä aika pahoa. On vähän. Joo. Joo. Nyt käydään. Niin kuin tässä on nyt näistä onteloammuksista. Voi kyllä välttämättä ihan on kaikki.
Tässä on erilaisia ammuksia. Eli millimetrin vaan panssarivaunu. Eli kaasi on se on ontelokranaatti, eli kaasi. Mikähän se niistä on se kaasi? 1 1 3 10 10 4 10